Olemme vanhalla talvitiellä, josta ei pääse sisään meidän toimitiloihin. Nämä löyvät perille Bomattiin. Tuolta suunnasta löytyy Heinontukku ja tällä kertaa lähdemme suunnistamaan kohti Lidliä, joka on tällä suunnalla. Molemmilla suunnilla on portit, joista pääsee sisäpihalle, mistä löytyy rappukäytävät toiseen kerrokseen. Tähän jää Watkinin tehtaan myymälä ja Lidl jää toiselle puolelle. Seuraavasta risteyksessä käännytään vasemmalle. Ensimmäinen rappukäytävä löytyy Nurmileivän kohdalta, josta pääsee toiseen kerrokseen ja meille sisään, mutta seuraavasta ovesta pääsemme lähemmäksi. Ylhäällä on numero 14, joka näkyy tässä. Ja tästä löytyy B-rappukäytävän ovi, josta mennään sisään. Ylhäällä on ovi, minkä jälkeen käännytään välittömästi vasemmalle.